Jeesus jätti opetuslapsilleen ja seuraajilleen tärkeän käskyn. Luen tämän käskyn Johanneksen evankeliumin 15. luvusta ja jakeesta 12 ja eteenpäin. Tämä on minun käskyni, sanoi Jeesus. Rakastakaa toisianne niin kuin minä olen rakastanut teitä. Sen suurempaa rakkautta ei ole kuin että hän antaa henkensä ystäviensä puolesta. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. En sano teitä enää palvelijoiksi, sillä palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee. Minä kutsun teitä ystävikseni, sillä olen ilmoittanut teille kaiken, mitä olen kuullut isältäni. Ette te valinneet minua, sanoi Jeesus, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät sitä varten, että menisitte ja kantaisitte hedelmää, ja että teidän hedelmänne pysyisi, ja että Isä antaisi teille, mitä sitten anottekin häneltä minun nimessäni. Sen käskyn minä annan teille, että rakastaisitte toisianne. Tänä päivänä me ollaan vietetty ystävänpäivää täällä Haaparannan kuorissa, seurakunnassa, pelastusarmeijassa. Ja me ollaan saatu yhdessä muistuttaa toinen toisillemme ja osoittaa myöskin rakkautta ja huolenpitoa. Sillä niin ystävät tekevät. Me ollaan myöskin muistutettu toinen toisillemme, että ystävänpäivä ei ole ainoastaan yhtenä päivänä vuodessa, vaan ihan joka päivä. Ja jotta me kannettaisiin tätä Jeesuksen tarkoittamaa hedelmää, niin meidän tulee ja me saadaan osoittaa huolenpitoa ja rakkautta ja välittämistä, aitoa kiinnostusta ystävää kohtaan ihan joka päivä. Eräs ystävistäni, Vladimir, laulaa seuraavaksi, kuinka ihanaa olla Jumalan lapsi. Ja sen myötä toivotamme kaikille ihanaa ystävänpäivää, ihan joka päivä. Sano olla lapsi Jumalan. Mä suurta perhe rakastaan. Se rakkaus meitä yhdistää ja lämpö meitä lähentää, o lapsi Jumalan. Sano olla lapsi Jumalan. Se me suurta perhe rakastaan. Se rakkaus meitä yhdistää ja lämpö meitä lähentää. O lapsi Jumalan.